Ja nyt on tullut aika julkistaa vuoden 2009 kevätpörriäisen aiheet. Kevätpörriäisen 60-vuotis syntymäpäivän kunniaksi vuoden 2009 aiheet on ryhmitelty 5 vuosikymmenen mukaan. Vuodelta 1952 Pertti Korvensyrjä 3. luokalta kirjoittaa: Tahdon näyttää olympiavieraille. Ensi kesän aikana olen paljon ulkona, urheilen ja uin kovasti. Tahdon näyttää olympiavieraille, että Suomessa jo lapsetkin harrastavat jaloa urheilua. En ainoastaan olympialaisten takia urheile, vaan siksi, että se pitää terveenä ja voimakkaana. 50-luvun aiheet ovat: 1. Lumottu prinssi, jolla oli rakkaus silmissään. 2. Hauskimmat leikkipaikkani Helsingissä. 3. Miksi kotimaani on minulle rakas. Ja 4. Miten me pojat autamme äitiä. Vuodelta 1967 neljäsluokkalainen Yrjö Snellman kirjoittaa seuraavaa. Minusta pitäisi pitää Suomenjärvet puhtaana eikä saastuttaa niitä. Metsän nelijalkaisia ei saa tappaa. Sutta, karhua ja ilvestä ei saa tappaa. Valtio voisi korvata niiden tekemät vahingot. Joka tappaisi niitä, saisi sakkolapun käteen ja vankilatuomion. Siis petoeläimiä ei saa tappaa. Se on ankarasti sakon uhalla kielletty. 60-luvun aiheita ovat: ratikkaseikkailu, aprillia syö silliä. Haastattelimme koulun henkilökuntaa. Nyt Suomen luontoa varjelemaan. Vuodelta 1978 viidesluokkalainen Markku Alakihniä kirjoittaa aiheesta Protestoin. Peruskoulu on ihan sekundahomma, ja vielä väitettiin, että peruskoulussa ei tule läksyjä. Vielä mitä? Koulu ei maksa edes bussimatkoja, vaikka peruskoulun piti olla aivan ilmainen. Minä protestoin. 70-luvun aiheet ovat: 9. Aikuistouhut. 10. Näin kiusaaminen alkaa. 11. Rakkaus. Vuonna 1984 kuudesluokkalainen Marko Uusimäki kirjoittaa videoista. Kun meidän perheeseen tuli video, se oli yhtä riemua. Rahaa meni ja silmät puutuivat. Sitä katseltiin aamusta iltaan. Nuorilla oli työtä, kun tuli vieraita katselemaan. Niin totta toki heidän piti samalla murkinoida. Nyt se alkaa jäädä jo pölyn alle, mutta se on yhä vielä meidän perheen kuningas. 80-luvun aiheita ovat: 12. Leikki on lapsen työtä. 13. Tämän kirjan haluaisin kirjoittaa. Vuodelta 1994 Minna Härkki toiselta luokalta kirjoittaa: Tämän mummo opetti. Tämä mummo opetti minulle, että ei saa vetää taaksepäin riehakkaasti päätään, sillä pään luut voi mennä sekaisin. 90-luvun aiheet ovat: 14. Kun myrsky puhkesi. 15. Pannukakkupäivä. 16. Tutkimusmatkalla. Ja 17. Ilahduttamisen resepti. Työn iloa! Muistathan,
että voit myös kirjoittaa kevätpörriäisien vitsejä hauskapalstalle tai tehdä tehtäviä ja pulmia toisten ratkottavaksi. Voit myös suunnitella keskiaukeaman pelin aiheesta Pörrin elämä. Lisäksi voit kevätpörriäisen toimitukselle esittää kysymyksiä otsikolla Olen aina ihmetellyt. Pörritoimitus pyrkii niihin vastaamaan lehdessä. Terveisiä Pörritoimistosta. Muutama ohje tämänvuotisten töiden toteutukseen. Käyttäkää kuvissa rohkeasti eri tekotapoja. Hiilet, tussit, väriliidut, puuvärit, vesivärit, maalit, leikkely ja revintä, työt, sekatekniikat, kollaasit, valokuvat, tietokonekuvat ja niin edelleen. Paperikoko on vapaa. Älkää kuitenkaan taittako, älkääkä rullatko töitä. Tekijöiden nimi, luokka, koulun nimi sekä aiheen nimi tai numero kaikkien töiden taakse. Aku, Onpas hieno. kävisikö tämä työ? Tästä puuttuu nimi. Juha, katoppas tätä labyrinttiä. Onko hyvä? Mikäs siinä? Ruutupaperille tehty. Tietokoneella kirjoitetut tekstit enintään 1/3 A4-paperia. Kirjasin Times New Roman 12 pistettä. Aku, Siinähän on kiva tarina. kävisikö tämä? Ei. Liian pieni fontti, liian pieni riviväli ja liian pitkä teksti. Liian pitkiä kirjoituksia ei valitettavasti voida tilan puutteen vuoksi julkaista. Töiden tulisi olla perillä Arabian peruskoululla viimeistään perjantaina 6. helmikuuta 2009. Toimituskunnan työtä helpottaa ja nopeuttaa, jos tuotokset on laitettu aiheittain pinoihin ennen kuoreen laittamista. Pörriäistöitä voi lähettää koulupostin välityksellä. Kuvat ja jutut Kevätpörriäinen lehteen valitsee toimikunta. Minun nimeni on Liisa Vasamies ja toimin lehden päätoimittajana. Muita toimikuntaan kuuluvia on Hanna Roilas, Niina Palviainen, Juha Alanne, Arja Rasilainen ja Aku Haapalinna. Koko toimituskunta toivottaa teille työn iloa. Hei hei!